Amen. Awesome. If you're joining us for the first time, my name is Chima. Ja I'm jos olet married to tosiaan täällä Heidi. eka kertaa, niin mun nimi on Chima ja mä oon Church. naimisissa Heidin kanssa. Last Sunday, I was in Warsaw in Poland for pastors' conference. Viime sunnuntaina mä olin Puolassa Varsovassa pastorien konferenssissa. And Rosa brought God's word to us Ja Roosa saarnasi teille Jumalan sana. on go and grow. Ja hänen sanomansa oli, että menkää ja kasvakaa. Good message. I hope you were blessed by it. And if you weren't here last Sunday, you can check it out. Se oli hyvä on sanoma. our Mä toivon, että se internet, siunasi teitä. Ja on jos our ette YouTube. olleet täällä silloin sunnuntaina, niin voitte katsoa se vielä netistä. God does miracles. Jumala tekee ihmeitä. The Bible tells us that Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. Raamatussa sanotaan, että Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. He still does miracles today. Hän tekee edelleen tänään ihmeitä. Like he did in the past, he's still doing it today. Aivan niin kuin hän teki ennenkin, niin hän tekee edelleen. Miracles of salvations, miracles of provisions, and different kinds of miracles. Pelastumisihmeitä ja hän antaa meille meidän tarpeisiin asioita ja kaikenlaisia ihmeitä. So over the couple of weeks, in 5 weeks, I'm doing a 5-week series titled Signs and Wonders Today. Ja mä nyt aloitan semmoisen 5 kerran sarjan, jonka otsikkona on ihmeet ja merkit tänä päivänä. I'll do today. Next Sunday we have a guest minister. Ensi sunnuntaina meillä on täällä vieraileva puhuja. And then upper Sunday I'll continue from there. Ja sitten me jatkan sitä seuraavana sunnuntaina. Today I want to talk to you on what I've titled Miracle in the House. Ja tänään mä oon otsikoinut tämän sanoman ihme kotona. A miracle in the house. Ihme kotona. There is a miracle in the house today. Kotona on tänään ihme. 2 Kings chapter 4. If you turn your Bibles to 2 Voidaan Kings kääntää chapter 4. Raamatuista toisen kuningasten kirjan lukuun 4. And if you're joining us, if you're online, Ja jos olet siellä netin ääressä, our passages are there for you to see. niin sä näet myös sieltä nämä Raamatun paikat. 2 Kings chapter 4 from verse 1 to 7. The wife of a man from the company of the prophet cried out to Elisha, "Your servant, my husband, is dead, and you know that he revered the Lord. But now his creditors is coming to take my 2 boys as his slaves." Toinen kuningasten kirja 4 jakeesta 1. Eräs nainen, profeetan oppilaan vaimo, huusi Elisalle: "Minun mieheni, sinun palvelijasi on kuollut. Sinä tiedät, että palvelijasi oli Herraa pelkäävä mies. Nyt velkoja tulee ottamaan molemmat lapseni orjikseen." Elisha replied to her, "How can I help you? Tell me, what do you have in your house?" "Your servant has nothing at all," she said, "except a small jar of olive oil." Elisa sanoi hänelle: "Mitä minä voin tehdä sinun hyväksesi? Sano minulle, mitä sinulla on talossasi?" Nainen vastasi: "Palvelijattarellasi ei ole talossaan muuta kuin pieni pullollinen öljyä." Then Elijah replied, "Go around and ask of your neighbors for empty jars. Don't ask for just a few." Silloin Elisa sanoi: "Mene pyytämään itsellesi kylästä astioita, tyhjiä astioita kaikilta naapureiltasi. Älä tyydy vähään. Then go inside, shut the door behind you and your sons, pour oil into all the jars, and as much as is filled, put it to one side." Mene sitten sisään poikiesi kanssa ja sulje ovi jälkeesi. Kaada öljyä kaikkiin astioihin ja aina kun astia tulee täyteen, siirrä se syrjään." Verse 5. She Jakeesta left 5. him and shut the door behind her and her sons. They brought the jars to her and she kept pouring. Nainen lähti hänen luotaan, meni poikiensa kanssa sisään ja sulki oven jälkeensä. Pojat toivat hänelle astioita ja hän kaatoi niihin öljyä. When all the jars were full, she said to her son, "Bring me another one." Kun astiat olivat täynnä, nainen sanoi pojalleen: "Tuo minulle vielä astia." But he replied, "There's not a jar left." Then the oil stopped flowing. Mutta tämä vastasi: "Astioita ei enää ole." Silloin öljy tyrehtyi. Then she went and told the man of God, and he said, "Go sell the oil and pay your debt. You and your sons can live on what is next." Nainen meni ja kertoi sen Jumalan miehelle. Tämä sanoi: "Mene ja myy öljy ja maksa velkasi.
Sinä ja poikasi elätte sillä, mikä jää jäljelle. How many of us have seen God do miracles in their life before? Kuinka monet olette aikaisemmin nähneet Jumalan tekevän ihmeitä teidän elämässä? All right. How many people are believing God for a miracle in an area of their life? Miten monet odotatte jotain ihmettä Jumalalta teidän elämässä jossain asiassa? Amen. God still does miracles today. Jumala tekee tänään edelleen ihmeitä. Miracles are the supernatural power of God. Ihmeet on Jumalan yliluonnollinen voima. Miracles are signs of God's love to human. Ne ovat merkkejä Jumalan rakkaudesta ihmisiä You kohtaan. see, many times when you read the Old Testament, Monta kertaa kun lukee vanhaa you testamenttia, will see lot of, it seems as if the Old Testament is full of God judging the sinful and the rebellious. näyttää, että se on niin kuin täynnä sitä, miten Jumala tuomitsee kapinallisia ja syntisiä. But most times we ignore Mutta the proof of useimmiten God's love, signs and wonders in the Old meiltä Testament. jää huomaamatta niin Jumalan rakkauden osoitukset, ne ihmeet ja merkit siellä vanhassa One of the best testamentissa. scriptures I love reading when it comes to miracles in the Old Testament Yksi paras kohta, mitä mä rakastan lukea, kun on kyse ihmeistä vanhassa testamentissa, is Kings, 2 Kings chapter 4. on tämä toisen kuningasten kirjan luku In 4. 2 Kings chapter 4, there are 4 miracles. Siellä tapahtuu siinä luvussa 4 It's ihmettä. a chapter full of miracles. Se on luku, joka on täynnä ihmeitä. First, the provision of money for a widow. Ensinnäkin tämä leskinainen saa rahaa. And then secondly, from 32 to 37, you see a boy being raised up. Ja sitten siellä From there. seuraavissa jakeissa nähdään, miten poika nostetaan ylös kuolleista. Then you see the miracle of a poisonous food not harming people. Ja sitten siellä on myrkyllinen ruoka, joka tuleekin, siis poistuu myrkyllisyys niin, että And ihmiset ei finally, vahingoitu. the provision of meal or bread for 100 people. Ja lopulta siellä sitten annetaan ruokaa 100 ihmiselle. God does miracles. Jumala tekee ihmeitä. Let me give you a context of where we read in Second Kings chapter 4. Mä annan teille vähän from 1 to 7. asiayhteyttä tähän kohtaan, mikä me just In luettiin. this passage there was famine in the land. Tässä luvussa siellä oli maassa nälänhätä. No money, no food. Ei ollut rahaa eikä ruokaa. People started selling and eating up their kids. Ja ihmiset alkoivat jopa myydä lapsia ja syömään lapsia. And here comes a woman, Ja sitten tulee tämä a nainen, widow. leski, The husband was a son of the prophet, like a pastor. jonka mies oli profeetan oppilas, tämmöinen pastorin We tyyppinen don't mies. know what happened, but the husband died. Ja me ei tiedetä, mitä tapahtui, mutta se mies kuoli. And here the widow cries out to Elisha, Ja sitten leski huutaa siellä Elisalle, please save us from debt because they are taking my sons as slaves. pelasta nyt meidät veloista, koska he vie mun lapseni, nyt mun poikani viedään orjiksi. In those days, if you're in debt, Ja noihin aikoihin, jos sulla oli velkaa, you can make an exchange of the debt by selling yourself or selling your kids. sä saatoit selvitä veloistas myymällä itsesi tai lapsesi. And here the creditors Ja want tässä to come and take the sons. ne velkojat in halusi exchange. tulla ja viedä ne pojat siltä äidiltä. It's my prayer today. Mun rukoukseni tänään on, How many parents do we have here? kuinka monia vanhempia meillä on täällä paikalla. Awesome. I'm seeing some people putting their hands this way. They are not Jotkut, sure, vähän, niin kuin, jotkut ei ole varmoja, onko they he are not sure vanhempia of vai what ei. I'm about to say. Tai he ei ole varmoja siitä, mitä mä aion nyt sanoa. He has said, please don't sell your kids. Hän sanoi, että älkää myykö lapsia. Please don't go into debt. Älkää hankkiutuko velkaan. You see, the Bible tells a righteous man to leave a good inheritance, not a bad inheritance. Raamattu kehottaa vanhurskas antaisi hyvän perinnön lapsille, eikä huonoa the perintöä. pastor has left a bad Ja inheritance. tässä nyt tämä pastori on jättänyt huonon I perinnön was actually lapsille. reading this morning on a survey about the pastoral work from Nicky Gamble. Mä itse asiassa luin Nicky Campbellin kirjaa tänä aamuna pastorin työstä. It says people have an idea of a perfect pastor. Ja hän sanoi, että ihmisillä on sellainen ajatus siitä, mikä on täydellinen pastori. A perfect pastor is the one who spends almost 8 hours every day going to visit people. Ja täydellinen pastori on heidän mielestään semmoinen, kun käyttää 8 tuntia päivässä ihmisten luona vierailemisen. Then taking care of the facility Ja sitten pitää huolta kirkkorakennuksesta. and at the same time being in the office. Ja samalla istuu sit siellä toimistossa. His
A perfect pastor should dress very well, Ja täydellisen pastorin pitäisi pukeutua nice hyvin, clothes, kauniit, hyvät vaatteet, but a very little salary. mutta hänellä pitäisi olla hyvin pieni palkka. Different subscription for a good pastor. Vähän erilainen kuva nyt tässä hyvässä pastorista. We don't know what has happened to this pastor, Me ei tiedetä, mitä tälle pastorille on tapahtunut, but he was in debt, mutta hän oli veloissa. and the wife cried Ja se vaimo itki to the prophet, sille profeetalle. "My husband is in debt, please help me. Nyt mun mieheni on kuollut ja veloissa, My auta sons have minua. been taken." Mun pojat viedään multa pois. And then we see a miracle of provision. Ja sitten me nähdään ihmeen tapahtuvan. If you cry to the Lord will hear your voice. Jos sä huudat Herran puoleen, Herra kuulee sinun äänesi. You can cry to the Lord for your salvation. You can cry to the Lord for your health. You can Voit cry, huutaa pelastumista tai parantumista. you can cry to the Lord for your relationships. Voit huutaa ihmissuhdeongelmissa Herran You can puoleen. cry to the Lord even for money. Voit jopa pyytää häneltä rahaa. Like Chris did mention, one of the ways Niin kuin Chris sanoi, että yksi tapa you can call. on se, You can että call to God. voit niin kuin soittaa Herralle. You see, God takes care of every aspect of your life and my life. Koska Jumala pitää huolen kaikista sinun ja minun And elämäalueista. He wants us to come to Him. Ja hän haluaa meidän tuleva hänen Because luokseen. when we come, there is a miracle Koska silloin kun me tulemme, niin tapahtuu ihmeitä. in the house. Ihmeitä siellä talossa. Here the passage, the Bible shows us 3 essential steps to a miracle. Ja tässä Raamattu näyttää meille 3 olennaista askelta Or many ihmeeseen. steps, or many principles, but let's take 3 of them. On tässä moniakin periaatteita, mutta otetaan nyt niistä 3. If you need a miracle, Jos tarvitset ihmeen, number 1, numero 1, define your need. määrittele tarpeesi. What do you want from the Lord? Mitä sinä haluat Herralta? Elisha answered this woman when the woman cried to her. Elisha said, "How can I help you?" Kun tämä nainen pyysi Elisalta apua, Elisa kysyi, että mitä minä voin tehdä sinun Elisha hyväksesi? asked 2 questions. Firstly, how can I help you? Elisa kysyi ensinnäkin, että miten voin auttaa sinua. Look up here. Katsokaas tänne. If you meet with Jesus right now Jos sä tapaisit Jeesuksen juuri nyt, and he asks you, ja hän kysyisi sinulta, what do you want? mitä sinä haluat, What would be your answer? niin mitä sinä vastaisit? You see, many times in the prayer time, when people come for prayer and I ask, how can I pray for you? Monta kertaa, kun ihmisiä tulee rukoiltavaksi ja mä kysyn, että mitä mä voin rukoilla sun puolesta, Sometimes people don't know. niin joskus he eivät tiedä. And I hear, I just came for prayer. Ja he vaan sanovat, että minä vain tulin rukoiltavaksi. And that's okay to come for prayer. Ja sekin on ihan ok tulla vaan rukoiltavaksi. But what do you want? Mutta mitä sinä haluat? Jesus asked a man who cried to him, blind Bartimaeus, what do you want? Jeesus kysyi sokealta Bartimeukselta, että mitä sinä tahdot? Because he's a blind man, he may be wanting money. Koska hän on sokea mies, ehkä hän halusi rahaa. He said that I may see. Blind Bartimaeus said that I may see. Ja sokea Bartimeus sanoi, että saisin näköni takaisin. Paul said to God that I may know you. Paavali sanoi Jumalalle, että saisin tuntea sinut. When Jesus met a woman, the woman said, I want my daughter to be healed. Ja kun Jeesus kohtasi naisen, nainen sanoi, että haluan, että tyttäreni paranee. To see a miracle, you've got to define what you want. Jos haluat nähdä ihmeen, sun pitää What's määritellä, the mitä need? sinä haluat, mikä se tarve on. This week, we have 10 people registered for Alpha. This week I've been praying, Lord, give us 50 people. Tällä viikolla meillä on 10 ihmistä ilmoittautunut Alfa-kurssille ja mä rukoilen, että Herra, anna meille 50. We want to see 50 unchurched people Me halutaan encounter Jesus. Me halutaan nähdä 50 ihmisen kohtaava Jeesuksen. So we have 40 more. Send text messages to your friends. Let's Joten me invite halutaan people. 40 lisää. Lähetä nyt tekstiviestiä sun ystävillesi. In Alpha, they will explore the Christian faith, they will discover purpose, and they will find community. Ja siellä Alfa-kurssilla he saavat tietää kristinuskosta ja he
löytävät tarkoitusta elämälleen ja löytävät yhteyden. We've cancelled the morning alpha, but we will have the evening alpha from 6 p.m. from 6:30 to 6:15. We want people to have an experience. Me ollaan of peruutettu God's se love. aamualfa, mutta meillä on ilta-alfa edelleen silloin 6:30. Me So on halutaan, että Facebook, ihmiset saa kokea On Jumalaa. Facebook, via email, via call, tell the people you're praying for them just once. If they don't want to come after the first session, they are free to go. But want to see your friends and neighbors. Joten käytä Facebookia ja lähetä viestejä ja kutsu ihmisiä. Vaikka he tulisivat yhdenkin kerran vaan, niin he voi sitten lopettaa sen kurssin sen jälkeen. Mutta että he tulisivat sinne. You're that miracle in the house. You're that miracle that will connect people Sinä olet se ihme, joka to yhdistät a life ihmisiä in Jesus elämään Christ. Jeesuksessa Kristuksessa. There is a miracle in the house. Talossa kotona on ihme. And secondly, Elisha asked this woman, Ja toiseksi Elisa sanoi tälle naisille. what do you have in your house? Hän kysyi, mitä sinulla on talossasi? And God is asking, Ja Jumala kysyy, what do you have? mitä sinulla on? You know, when the Lord met with Moses, he asked Moses, what do you have? Kun Jumala kohtasi Mooseksen, hän kysyi häneltä, että mitä sinulla on? And Moses said, just a rod. Ja Mooses sanoi, että mulla on pelkkä sauva. When Jesus met with 5,000 men, Kun Jeesus kohtasi 5000 beside miestä, women, and they were all hungry, ja sitten oli vielä naisia ja lapsia, ja kaikki oli nälkäisiä. Jesus asked Philip and Andrew, Jeesus kysyi Filippukselta ja Andreakselta, what do you have? mitä teillä on? They said, nothing Ja he sanoivat, että ei mitään, except 5 loaves of bread and 2 fishes. paitsi 5 leipää ja 2 kalaa. You see, the little stuff you have put in the hands of Jesus, there can be a miracle from there. Kun sä laitat sen vähän, mitä sinulla on Jeesuksen käsiin, niin voi tapahtua ihme. Today, Jesus is asking, Ja tänään Jeesus kysyy, what do you have? mitä sinulla on? And to some of us, we are saying, Ja jotkut meistä sanoo, I have nothing. ei mulla ole mitään. You know, the scary scriptures I don't like Tiedättekö, In the Bible. ne pelottavat raamatun kohdat, mistä mä en tykkää raamatussa. is when Jesus said, the one who have more will be given to him, On- and the one who doesn't have, even what he has, will be taken away. Yksi niistä on se, kun Jeesus sanoi, että se, jolla on, sille annetaan, mutta se, jolla ei ole, siltä otetaan sekin pois, mitä hänellä on. Isn't that scary? Se on, eikö se ole pelottava kohta? When we came to plant the New Hope Church, Kun me tultiin perustamaan New Hope-seurakuntaa, a young man who used to work with us in Cambodia, eräs nuori mies, joka teki meidän kanssa työtä Kambodžassa, after a few months asked me, hän kysyi multa muutaman kuukauden jälkeen, Nukru, Chima, no Chima, Pastor Chima, pastori Chima, how many people do you have? kuinka monta henkeä teillä on siellä? I said 4. Mä sanoin 4. I said, wow, Ja hän just oli, että in few wow, months. ihan muutamassa You kuukaudessa. haven't started and God has given you 4. Jumala on antanut sulle jo 4 henkeä. I said, yes. Mä sanoin kyllä. And the 4 is my wife and my 2 kids. Ja se 4 on minä ja mun vaimo ja mun 2 lasta. You see, because God says, Koska Jumala sanoo, the one who have, I että se, will give jolla more. on, sille annetaan. This woman said, Tämä nainen sanoi Elisha, Elisalle, I have nothing but minulla ei a ole little mitään jar paitsi vähän öljyä. of oil. Pieni pullollinen öljyä. Many times God is asking you and I if we have a vision. Monta kertaa Jumala kysyy sinulta ja minulta, että onko sinulla näky. I will say, Ja sä sanot, I have so much, but I don't want to say it because I don't have the resources. mulla on joo, mutta en mä halua puhua sitä, koska ei mulla ole mitään resursseja. I have a big problem, but I don't have the resources. Mulla on iso ongelma, mutta ei mulla ole mitään resursseja. And today I think God wants to give you vision. Ja mä uskon, että Jumala haluaa tänään antaa sulle näkyä. Vision. Näkyä. How do you know that a vision is from the Lord? Mistä sä tiedät, että näky on Herralta? You know that a vision is from the Sä Lord tiedät, että se on Herralta silloin, if it's bigger than you and your resources. jos se on isompi kuin sinä ja sun resurssit. Then no, Silloin sä voit it's tietää, from the Lord. että se näky on Herralta. The
This woman have a vision of pain of the debt, but her resources was too small. Tällä naisella oli näky siitä, että hän maksaa pois velkansa, mutta hänen resurssit oli liian pieni. God wants us to be people of vision, Jumala haluaa, että me ollaan näyn to ihmisiä, have the vision että meillä on näky. and leave the provisions with Him. Ja me jätämme sen täyttymisen Herran huoleksi. She said, Tämä nainen sanoi, the only thing I have in the house is just a little jar että mulla ei ole of talossa oil. mitään muuta kuin pieni pullollinen öljyä. And some of you are saying the only thing I have Ja jotkut teistä sanoivat, että ainoa mitä mulla is myself. on minä itse. God can do something with yourself. Jumala voi tehdä jotain sinulla itselläsi. Bring the big need, bring the big vision Tuo before se the Lord. suuri tarve tai suuri näky Jumala eteen. Amen. Amen. A miracle in the house. Ihme talossa. Point number 2. Toinen asia. Expect His will. Odota hänen tahtoaan. Expect His power. Odota hänen voimaansa. In 2 Kings, Elisha said to the woman, go around and ask all your neighbors for empty jars. Ja täällä toisessa kuningasten kirjassa Elisa sanoi, mene pyytämään itsellesi kylästä astioita, tyhjiä astioita. And this is what she said. Ja nainen This sanoi, is what he said. ja mitä Elisa tässä sanoo? Don't ask for little. Älä pyydä vähää. Many times Monta kertaa we want to ask for little. me halutaan pyytää vaan And the vähän. Lord is saying, make the vision big. Ja Herra sanoo, tee näystäsi suurempi. Elisha said to this woman, don't ask for little. Ja Elisa sanoi, että älä tyydy vähään. You see, God has promised to meet your needs and my needs. Jumala on luvannut täyttää sinun ja minun tarpeet. And He wants to surpass our expectations. Ja hän haluaa ylittää meidän odotukset. Many times when I listen to people's prayer, Monta kertaa, kun mä kuuntelen ihmisten rukouksia, and even my prayer, ja jopa omia rukouksiani, they are so little, niin ne on hyvin pieniä rukouksia. so little. Niin pieniä. I was praying for 50 people for Alpha, Mä rukoilin 50 ihmistä alfakurssille. and somebody is praying for 400 people. Ja joku rukoilee 400 ihmistä. My vision is so little. Mun näkyni on niin pieni. But God wants us to expect so much from Him. Mutta Jumala haluaa, että me odotetaan häneltä suuria. And you know, God's ways are bigger than our ways. Koska Jumalan tiet on His suurempia ja thought korkeammalla kuin meidän patterns are tiet. bigger than our thought Ja hänen patterns. ajatuksensa on You know suurempia kuin meidän. what Elisha told this woman to do? Ja tiedättekö, mitä Elisa käski tämän naisen He tehdä? said, go and borrow. Hän sanoi, mene ja lainaa. Remember, it was borrowing that put this woman in trouble. Te muistatte, että juuri lainaaminen sai tämän naisen ongelmiin. Her husband borrowed, Hänen miehensä oli and lainannut. she's in debt. Ja nyt nainen on veloissa. And here the prophet tells her, Ja tässä profeetta sanoi Go and hänelle, borrow. mene ja lainaa. you see, most times in our Useimmiten lives, meidän elämässä we are failing to trust or expect from God me ei luoteta Jumalaan eikä odoteta asioita häneltä, because we've been disappointed before. koska me ollaan pettyneitä aikaisemmin. The husband borrowed, and now Se the prophet aviomies is oli asking her to lainannut borrow. ja nyt myös tämä profeettakin kehottaa häntä lainaamaan. Have you been disappointed before? Oletko sä pettynyt johonkin And because of aikaisemmin? that, you're not able to trust God again. Ja sen vuoksi sä et enää pysty luottamaan Jumalaan. It's my prayer Mun rukoukseni on, that God will heal your disappointments että Jumala today. parantaisi tänään sun That over the pettymyksesi. couple of this week, Niin, että tämän viikon aikana as we look at signs and wonders ja today, näiden viikkojen aikana, kun katsotaan näitä ihmeitä ja merkkejä, that God will go to the root of that disappointment and break it off. Jumala menisi sen pettymyksen juurelle ja katkaisi sen pois. You know the way God works. Te tiedätte, miten Jumala When toimii. Jesus met with Peter Kun Jeesus kohtasi Pietarin, in Luke chapter 5, siellä Luukkaan evankeliumin luvussa 5, Peter has fished all night and caught nothing. Pietari oli kalastanut koko päivä eikä saanut mitään. He's been a professional fisherman. Hän oli ollut ammattikalastaja. And Jesus said to Peter, Ja Jeesus sanoi launch back Pietarille, into the deep. mene uudestaan sinne syville vesille. Go back to your Mene disappointments and takaisin deal with siihen it. sun pettymykseesi. Elisha told this woman, Elisa sanoi tälle naiselle, expect the miracle from the Lord. odota Jumalalta ihmettä. I love this song by John Samis. Mä rakastan tätä yhtä laulua. It says,
trust and obey. missä sanotaan, että luota ja tottele, For there is no other way koska ei ole muuta keinoa to be happy in olla Jesus onnellinen Jeesuksessa, but to trust. kuin vain obey. luottaa ja totella. This morning, Jesus is calling you to Tänä trust aamuna Jeesus kutsuu sinua luottamaan and obey. ja tottelemaan. The widow went and borrowed so much. Se nainen meni ja lainasi paljon astioita. And then point number 3, Ja sitten 3. kohta. shut the door of doubts. Sulje epäilysten If you want ovi. to see a miracle in the house, Jos sä haluat nähdä ihmeen talossa, shut the doors. sulje ne ovet. In 2 Kings chapter 4, Siellä 4. jakeessa sanotaan, in verse 5, she left him and shut the door tai 5. behind her. jakeessa. Nainen lähti hänen luotaan, meni poikiensa kanssa sisään ja sulki oven And they jälkeensä. brought the jars to her and she kept pouring. Pojat toivat hänelle astioita ja hän kaatoi niihin öljyä. You want to see a miracle? Jos sä haluat nähdä ihmeen, Over the past coming week, you've got tulevien to shut viikkojen the aikana, door. sun täytyy sulkea ovet. You've got to shut the door to doubt. Sulje epäilysten You've ovet. got to shut the door to anxiety. Sulje ahdistuksen We've ovet. got to shut the door to unbelief. Sulje epäuskon We've ovet. got to shut the door to other people. Ja sulje ovet muilta ihmisiltä. Sometimes when the Lord tells you or gives you an instruction or a vision, Joskus kun Herra antaa sulle ohjeita tai antaa sulle näyn, sometimes you've got to shut the door to other people. sun täytyy joskus sulkea ovet muilta ihmisiltä, Why? Because they Miksi? will bring discouragement. koska he tuovat sulle lannistumista. She shut the door to her Tämä neighbors nainen sulki oven naapureiltaan and only brought herself and her sons. ja meni sisälle yksin vaan poikiensa kanssa. And Jesus did the same. Ja Jeesus teki samoin. In Luke chapter 8 verse 51. Luukas 8 ja 51. And when he came to the house, he allowed no one to enter with him except Peter and John and James and the father and mother of the dead child. Kun hän tuli taloon, hän ei sallinut kenenkään muun tulla kanssaan sisälle kuin Pietarin, Johanneksen ja Jaakobin sekä tytön isän ja äidin. Because these other guys will bring doubt Koska nämä inside. muut olisivat tuoneet epäilystä sisälle. When God gives you a vision, Kun Jumala antaa sinulle näyn, be careful of the people you bring in. varo ketä ihmisiä tuot sisälle. When God gives you an instruction, Kun Jumala antaa sulle jonkun ohjeen, be careful of the people you bring in. varo ketä tuot sisälle siihen. This lady shut the door. Tämä nainen sulki And oven to see a miracle, ja hän näki ihmeen. sometimes you've got to shut the door to noise. Joskus jos haluat nähdä ihmeen, sun pitää sulkea ovi You've got melulta to shut the door to other people ja sulkea ovi muilta ihmisiltä. and just be alone with Ja Jesus. olla vain yksin Jeesuksen And be kanssa. alone with people who believe in the vision Ja that God has yksin niiden given you. ihmisten kanssa, jotka uskovat siihen näkyyn, jonka Jumala on antanut. As the woman shut the door, Ja tämä nainen sulki oven. brought her sons in, Ja meni poikiensa kanssa and sisään. starts pouring the oil. Ja sitten alkoi kaataa The öljyä. oil keeps flowing. Ja se öljy vaan virtaa. Please look up. Katsokaa tänne. God most times doesn't give us starting grace. Useimmiten Jumala ei anna meille sitä aloittamisarmoa. He doesn't give us the grace to begin, Hän ei anna aluksi sitä armoa meille. but he gives us grace when we start moving. Mutta sitten kun me lähdetään liikkeelle, hän alkaa antaa Many meille times armoa. we are waiting Monta kertaa me for the odotetaan miracle. sitä ihmettä. And God is saying Ja no. Jumala sanoi, että ei. Until you move, Ennen kuin lähdet the liikkeelle. Lord moves with you. Ja sitten Herra lähtee sun kanssasi liikkeelle. The oil did not start flowing Se until öljy she ei starts alkanut pouring. virrata ennen kuin se nainen alkoi kaataa. Amen. Amen. What is God telling you to do that you're still waiting? Mitä Jumala kehottaa sua tekemään ja sä edelleen vai odotat? What step is the Lord telling you to take? Minkä and you're askeleen still Jumala waiting? kehottaa sua ottamaan ja sinä vaan odotat vielä? You know, most times as Christians we say, I'm waiting for God's time. Useimmiten kristittynä me sanotaan, että me odotetaan Jumalan ajoitusta. And God's time most time is passive. Ja Jumalan ajoitus on semmoinen We passiivinen. don't want to take a move. Me ei haluta lähteä We liikkeelle. are waiting. Me odotetaan. And God is waiting for us. Ja Jumala odottaa meitä. There is no starting grace. Ei ole sitä aloitusarmoa, There is a growing grace. vaan on kasvava armo.
The Lord will be with you as you move. Herra on sun kanssasi, kun sä lähdet liikkeelle. He says, Hän sanoo, I'm with you always. After sending them out to go and make kun hän disciples. lähetti opetuslapset liikkeelle, hän sanoi, että minä olen teidän kanssanne Some joka people päivä. say, Pastor, I haven't seen Ja jotkut sanoivat, että pastori, mä en ole nähnyt. the sick healed before. En ole aikaisemmin nähnyt sairaiden paranevan. And my question is, how many people have you prayed Ja mä for? kysyn, kuinka monen puolesta olet rukoillut. Because if you don't pray, Koska you jos wouldn't et see rukoile, healing. niin et myöskään näe parantumisia. There is no miracle of provision Ei ole mitään sellaista ihmettä, jonka Jumala antaisi. except we go out. Paitsi se, että kun me lähdetään liikkeelle. As this woman poured the oil, Ja kun tämä nainen kaatoi sitä öljyä, it kept flowing. niin se jatkoi vaan virtaamista. flowing. Ja se jatkoi. I want to have a big vision. Mä haluan saada ison näyn. I want to step out. Mä haluan lähteä liikkeelle. God will bring the finances. Ja Jumala tuo sitten ne varat. Are you in debt? Onko sulla velkaa? Are you trusting God for provision? Luotatko sä, että Jumala antaa sulle asioita? God wants you to move. Jumala haluaa sun lähtevän liikkeelle. Faith is action. Usko on toimintaa. Faith moves. Usko liikkuu. Faith doesn't wait. Ja usko ei odota. As you move, Ja kun sinä liikut, the Lord will walk with you. niin Herra kulkee sinun kanssasi. As you trust the Lord, Kun sä luotat Herraan as you take the first step ja otat sen ensimmäisen askeleen, to paying of that debt, alat maksaa sitä velkaa as you pois. take the first step Otat ensimmäisen of askeleen that job issue, siinä työasiassa, the Lord will do miracles. niin Herra tekee ihmeitä. Many of you here are miracles in the house. Monilla teillä on ihmeitä teidän talossa. God wants to use you Jumala haluaa käyttää sinua and me to reach our city. ja minua tavoittamaan meidän kaupunkia. A little jar of people. Ja se tämmöinen pieni pullollinen ihmisiä, A little jar of oil pieni pullollinen öljyä in the hands of Jesus ja Jeesuksen kädet. can overflow. Ja ne saa sen virtaamaan. There's an overflowing anointing today. Ja täällä on voitelu, joka virtaa ylitse He tänään. wants to meet your needs. Hän haluaa kohdata sun He tarpeita, wants täyttää sun to meet tarpeita. more than your needs. Hän haluaa enemmän kuin vain täyttää sun This tarpeet. woman's needs was met. Tämän naisen tarpeet And täytettiin, more than that, mutta enemmänkin hän that she sai. has enough Niin, että hänellä on tarpeeksi for her and her son. hänelle ja hänen pojilleen. We serve a God who is more than enough. Ja meillä on Jumala, joka antaa enemmän kuin tarpeeksi. More than enough. Enemmän kuin I tarpeeksi. know in buying of our facility, Ja mä tiedän, että jos me ostetaan meidän I'm not tilat, looking outside. niin mä en nyt katso mihinkään ulkopuolelle. God will raise businessmen and women. Jumala voi nostaa liikemiehiä ja naisia. God will raise ordinary people and bless them with resources. Nostaa tavallisia ihmisiä ja antaa heille varoja. And you're that jar of oil. Ja sinä olet se öljypullo. As you give yourself to the Lord, Kun sä annat itsesi Herralle, He will keep making things overflow through you. hän saa asiat virtaamaan sun kauttasi. There's a miracle in the house. Talossa on ihme. God is in the house. Jumala on talossa. And He can do what only Him can do. Ja hän voi today. tehdä sellaisia asioita, mihin ainoastaan hän pystyy. In Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Let's rise up. Noustaan kaikki ylös. Let's pray. Thank you, Lord Jesus. Kiitos Herra Jeesus. Lord, we thank you because you're a God who does miracles Kiitos, että sä oot today. Jumala, joka teet ihmeitä tänään. Not only spiritual miracles of salvation. Ei ainoastaan hengellisiä ihmeitä ja pelastumisia. You still do miracles of provisions. Sä teet yhä ihmeitä, sä annat meidän tarpeisiin Lord, we asioita. come to you today, Me tullaan sun etees tänään, Herra. bringing our deepest needs Me and tuodaan meidän desires syvimmät tarpeet ja toiveet sinulle. before you today. Sun eteesi tänään. Our heart desires, Meidän sydämen the toiveet. visions that are bigger than Ne us. näytöt, jotka on isompia kuin me itse. Lord, we know Herra, me that tiedämme, unto you who is able to do että sinä olet voimallinen. exceeding abundantly Tehdään enemmän kuin me above voidaan all edes that we käsittää ja ask or ymmärtää think, ja pyytää. according to your power that is at work within us. Me kutsumme sinua isäksi ja me pyydämme, mitä sinä Lord, tarvitset. today Herra, I tänään pray for my brothers and mä sisters rukoilen mun veljen ja sisarten for puolesta. miracles of healings, Parantumisihmeitä, miracles of jobs, semmoisia miracles työihmeitä, of salvations, pelastusihmeitä, miracles of deliverance, vapautumisihmeitä, miracles of transformations, muutosihmeitä, miracles of breakthroughs, läpimurtoja, miracles of visas.
Miracles of supplies. Taloudellisia ihmeitä. In the mighty name of Jesus. Jeesuksen väkevässä nimessä. Lord, we thank you today. Herra, me kiitetään sua Because tänään. you're the same. Koska sinä olet sama Yesterday, eilen ja tänään today, and ja forevermore. iankaikkisesti. You do miracles. Sinä teet ihmeitä. Miracles happen when you move. Ihmeitä tapahtuu, kun sä lähdet liikkeelle. And miracles happens when we move. Ja ihmeitä tapahtuu, kun me lähdemme As your liikkeelle. people submit their applications this week, Kun sun kansasi, kun sun omasi antaa anomuksia their tänään quotations this week, ja laittaa liikkeelle Lord, hakemuksia their debt burdens this week, ja he maksaa velkojaan, Lord, hear from heaven. niin Herra, kuule taivaasta Answer your people. ja vastaa kansallesi. Do a miracle in their life. Tee ihmeitä heidän elämässään. Thank you, Lord Jesus. Kiitos, Herra Jeesus. Thank you, Lord Jesus. Kiitos, Jeesus. I don't know if it's an asthma condition, Mä en tiedä, onko tämä joku astma, but something to do with your lungs. mutta se liittyy sun keuhkoihin If you jotenkin. put your hands there, if you're watching us in person or online, Jos oot paikan päällä tai netin ääressä ja sulla on joku tämmöinen keuhko- tai or astma-ongelma, you're in the basement, I tai think oot siellä God wants to heal you alakerrassa, today. niin mä uskon, että Jumala haluaa parantaa He sinut tänään. wants to do a miracle in that lump condition. Hän haluaa Lump parantaa sun, tehdä condition. ihmeen siinä keuhko-ongelmassa. Thank you, Lord Jesus. Kiitos, Herra Jeesus. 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 Lord, thank you, Lord, for that contract issues. Kiitos, Contract. Lord, I Kiitos pray. Herra sopimusasioista. I pray, Lord, for a breakthrough for Mä that rukoilen contract läpimurtoa issue. siinä Right now, sopimustilanteessa. in the name Juuri nyt of Jeesuksen Jesus. nimessä. In the name of Jesus. Jeesuksen nimessä. Lord, we thank you, Lord Jesus, because you are in the house. Kiitos Herra sitä, että sinä olet talossa. Therefore, there is a miracle in the Ja house. siksi talossa on ihme. Please give a breakthrough. Anna läpimurto. Thank you, Lord Jesus. Kiitos Herra Jeesus. Thank you, Lord Jesus. Kiitos Herra Jeesus. Thank you for that healing condition, Kiitos oh siitä God. parantumisesta, Herra. Lord, I pray for healing Mä right rukoilen now. parantumista I juuri pray nyt. for breakthroughs Mä rukoilen right now. läpimurtoja I juuri pray nyt. for the move of the Holy Mä Spirit. rukoilen Pyhän Hengen toimintaa juuri nyt. Thank you, Lord Jesus. Kiitos Herra Jeesus. Father, I pray Isä, mä rukoilen for a miracle of salvation. pelastumisihmeitä. That anyone in here today Niin, että jokainen täällä tänään, who doesn't know you joka as ei their Lord tunne and Savior, sinua Herrana ja pelastajana. Lord, I pray Herra, mä rukoilen, that they will open their hearts to Jesus että he avaisivat sydämensä Jeesukselle and they will pray with me, ja rukoilisivat minun kanssani saying, Lord ja Jesus, sanoisivat, Herra Jeesus, come into my heart. tule minun sydämeni. Lord Jesus, Herra Jeesus, forgive my sins. anna minulle syntini anteeksi. Be my Lord and personal Savior. Ole minun Herrani ja henkilökohtainen pelastajani today, tästä päivästä I lähtien. choose to follow you. Minä valitsen seurata sinua. Fill me with your Holy Täytä Spirit minut pyhällä so hengelläsi, that I could live for you niin että voin elää the sinulle rest of my life. loppuelämäni ajan. My life is no longer Mun mine, elämäni ei enää kuulu minulle, but yours vaan sinulle from today. tästä päivästä In lähtien. Jesus' name. Jeesuksen nimessä. Amen. Amen. Let's take this song. Otetaan yksi laulu.